olen töissä Airbus Space and Defensella, eli Airbus kaikki tietää vaan, että se tekee lentokoneita, mutta meillä on varsin laaja avaruusosasto. Ja mä oon Sentinel-6-projektissa, eli se on ESAn projekti. Ja mun työntehtävät liittyy asennonsäätöjärjestelmään. Mä päädyin Aalto-1-projektiin mukaan ihan vahingossa semmoiseen avaruusaiheeseen, semmoinen yhdistys kuin Pollux täältä Otaniemestä. Heillä oli luento, joku Marsiin laskeutumis uusi konsepti, en mä muista ihan tarkkaan mitä siellä oli aiheena. Ja siellä sitten tapasin yhden semmoisen kaverin, joka oli tekemässä tätä Aalto-1. Ja mä olin kuullut Aalto-1 täällä koululla ja kyselin siitä sitten lisää ja hän sitten sanoi, että siellä olisi kyllä duunia, että haluatko tulla mukaan ja mä sanoin kyllä ja sitten sovittiin tapaaminen ja sitten mä päädyin testaamaan EPS:ää Aalto-1. Diplomityötä päätin lähteä hakemaan avaruusalalta tästä innostuneena. Ja ihan googlasin Space Engineering Thesis ja vahingossa löysin Airbus Space and Defensen paikan Saksasta. Pistin hakemuksen sisään ja haastattelussa sitten haastattelija oli ihan suunnattoman kiinnostunut tästä mun osallistumisesta tähän Aalto-1-projektiin. Kyseli siitä ihan kauheasti, varmaan puolet ajasta meni siihen. Ja olin sitten ilmeisesti riittävän motivoitunut ja kuulostin pätevältä ja pääsin sinne tekemään diplomityötä. Ja diplomityön aikana sitten aukesi paikka, asennonsäätöanalyysiä, sain sitten senkin paikan ja